Tervetuloa Vihula ja Viking podcastin pariin. Mä olen Viking Holmström. Mä oon Pietari Vihula. Ja tää on Vihula ja Viking podcast. Tervetuloa. Tervetuloa. Plukataanko keikat heti alkuun? Do it. 5.11. Maskotin Squarein päin. 6.11. Ruotsalaisuuden päivä. Ei keikkaa, mutta liputetaan. 7.11. Mä oon Myyrmäen luultavasti Solmussa. Ja sitten 8.11. Svenkka. 9.11. Studio Pasila. Ja 14.11. me ollaan Manalas molemmat. Mä teen pitkän soolon ja Pietari lämpää. Jees. Mulla on todennäköisesti siis, kun tää jakso tulee ulos, niin tänään. Halloweenina. Sun on Halloween päivä. 3.10. Aitko pukeutuu? Keikalle. Niin, laitat sen niinku vaatteet päälle. No sä tiedät, mitä mä teen. Joo. Yleensä on alasti. Joo. Se on jengi nauraa. Ehkä se voisi laittaa joku kostyymin. Niin. No ehkä mä sen verran voi pukeutua, että mä laitan suka. Yksi sukka. Modesti sok. Vasempaan jalkaan. Tahkolla, Hop Houses, minä ja Reitsan Piino. Tulkaa sinne, jos olette lähimailla. 1. marraskuuta. Matti ja ystävät Valtimon teatterille. Oot sä siellä? Eh. Okei. Okay. Matti sanoi, että sä aina unohtaa, mutta kun mä en asu täällä enää. Niin. Sä sanoit, että kyllä sä oot niinku mun ystävä, mut. 2.11. Kumpulan kylätilas. Kumpulan komediaklubi, tulkaa sinne, kova lainappi sielläkin. Näin, siinä varmaan tähän väliin tärkeimmät. Siinä oli kaikki. Viime viikolla ei tullut jaksoa, koska mulla oli nenätukos, mutta me oltiin Silent Librarissa. Ja mä tiedän, että mä olin keikalla samaan aikaan, kun se jakso tuli ulos. Niin. Ja mä menin kysyä baarimikolta, että voitko sä laittaa TVn päälle. Sitten se, että mitä sieltä tulee. Mä olin se, This guy. Ja toi tuolla, koska Matti oli siellä kanssa. Mutta se oli just loppunut se jakso, että me ei kerrottu näkee sitä. Ai jaa. Kun sitä ei näe missään. Niin. Sitten tulee seuraavan kerran joskus random sunnuntai 6 aamulla. Mm. Eli silloin. Silloin sitten. Kääntäkää kanava Starille, Silent Library Suomi. Joo. Saitko mitä palautet siitä jaksosta? Eh. Okei. Okay. No mun kaveri laittoi mulle, että kai sä laitoit profiilikuvaksi tuon, oli se kuva, missä Rei vetää sitä. Joo. Vetäisi sitä kumilenksua mun buttholea kohti, samalla kun mulla on huuliharppu suussa ja nenäklipsi päällä. Joo, koska se on hot stuff. Se on hot stuff. Seuraavana Riihimäki. Se oli jännä, koska mä olisin halunnut tietää, kuinka paljon mulla valu kuolla, koska mulla valu kuolla tosi paljon siinä, kun se huuliharppu oli mun suussa ja mä en voinut hengittää, kun mulla oli nenästä tukka. Ne laittoi mun nenän tukkoon huuliharpun suuhun, että se sai mut kuolaamaan. Hmm. Se on yksi asia, mitä sulle ei pitäisi tehdä, laittaa sun nenää enemmän tukkoon. Jep, vielä. Mä oon täysin samaa mieltä. Tää syksy on ollut, heti kun lämpötilat tipahti, niin mun nenä oli silleen, että I'm out. Mä en enää toimi. Mä vihdoin menin lääkäriin tämän nenän kanssa, ja sit se katteli sitä. Otit sä sun nenän mukaan? Mä otin mun nenän mukaan. Mä otin mun lapsen myös mukaan. Se oli eka kerta, kun mun lapsi oli niinku mukana katsomassa. Mm. Sitten se lääkäri otti semmoiset sternups. Onko se sternup semmoinen, millä niinku levitetään? Että se niinku levitti mun nenää semmoisilla pihdeillä. Ja sitten mun lapsi oli siellä nurkassa. Vittu, se mitä sulle tehdään? Miten sä teet mun iskälle? Sitten se oli tosi tyytyväinen. Se oli ihan super reipas koko se ajan. Se voi katsoa sen. Entä sä? Mä en ollut reipas, mä en tykännyt ollenkaan. Leo. Pysy paikalla. Ei. Sitten se laittoi semmoista jotain adrenaliiniliuosta sinne. Ja sitten mun nenä toimi tosi hyvin. Se oli silleen semi hyvä päivä jo anyways mun nenälle. Niin. Että mun nenä oli aika hyvässä kunnossa. Joo. Ja sitten se määräsi mulle kortisonikuurin, mitä mun pitäisi sitten käyttää joka päivä. Ja heti kun mä käytin sitä, mun nenä meni enemmän tukkoon kuin mitä se on ikinä ollut. Okay. Silleen, että oli superhankala olla olemassa. Oliko se niin kuin näin? Se oli niin kuin näin. Että se meni niin kuin, se oli niin kuin ihan muutamista sekunneista kiinni, että mä rupesin tuntea sitä, että se meni ihan paskaksi. Ja sitten mulla tuli hedari, ja sitten mä joudun soittaa sinne, ja oli silleen, että älä jatka sitä. Yllättäen. Mun oli myös silleen, että siinä pitäisi mennä. Mä saan oireet, kun mä käytän tätä lääket. No, älä käytä sitä. Mutta siinä pitäisi mennä pari päivää ennen kuin se ollenkaan tekee mitään. Mm. Että mä en sit tiedä. Mikä siinä oli. Mutta nyt se sitten huomenna se varmaan ottaa yhteyttä ja kertoo, mitä pitää tehdä. Varmaan joku lähetä jonnekin paremmalle lääkärille, joka sitten laittaa joku kamera jonnekin mun enää. Se on jännä, että aika usein löytyy silleen, niin kun sä meet lääkärille, sitten se on silleen, en mä tiedä, mitä tää on.
No siis, mä en oo kauhean hyvä lääkäri. Mutta siis se ei ollut spesialisti, se oli vaan joku random lääkäri. Niin. Että se ei ollut silleen nenäekspertti. Kun tiedät, että jotkut on silleen, että vittu mä rakastan nenää. Niin. Niin kuin se on mun juttu. Se on bileissä vaan kattelee silleen, että mitä mä voisin tehdä tolle nenälle. Oh, the things I would do to your nose. Joo. Ne kävi kyllä aika syvällä siellä. Kuka lääkäri sä oot? Mä oon tällainen satunnainen lääkäri. Mä oon random lääkäri. Niin, yleislääkäri. Joo. Joo. Ei mitään niitä vastaa, mutta... Ei todellakaan. Mutta kyllä ne on satunnaisia. Joo. Mun kummitäti oli lääkäri ja sitten kun siitä tuli semmoinen random yleislääkäri, niin se oli silleen... Se sanoi, että elämä, siis vanhemmalla jäljellä, se ryhtyi sitten taas yleislääkäriksi. Mä en tiedä, mikä se oli ennen sitä, suoraan sanottuna. Mutta sitten se sanoi, että tämä on niinku ollut... Kommentoikaa tuohon alle, jos te sitten se sanoi, että tämä on paljon mukavempaa vaan sanoa porukalle, että sulla on klamydia, kun sen sijaan, että sä sanot, että joku tulee kuolemaan. Se oli silleen, että tämä oli oikeasti aika nice. Okei. Se oli. Mä oon sanonut sitä tarpeeksi jengille. Niin. Sä tulet kuolee, sulla on klamydia. Se on, siinä on lepposampi fiilis. Niin. Toki ei ne varmaan tajua sitä. Että ne, ketkä niin, joille sanotaan, että sulla on klamydia. Niin. Niin, tämä lääkäri... Kummitä te on sää, sulla on vaan klamydia, dude. Klamydia. No biggie. No biggie, ota tästä piikki. This done. Is the worst day of my life. So far. So far. Otapa, kun tapaat sen lääkäri, joka otti mun paikan siellä vanhassa paikassa. Niin. You're gonna die, motherfucker. What later? Sä olisit huonoin lääkäri ikinä. Niin onkin. Tiesit sä, että mä hain lääkikseen? En tiennyt. Joo. Et sä päässyt sinne sen takia, koska sä nukuit liian pitkään ja kukaan ei vienyt sun ennakkotehtäviin. Ei sentään. Mä kävin suoraan lukion jälkeen mä kävin pääsykokeisiin, mä en päässyt. Joo. Koska mä en nähnyt ihan hirveästi vaivaa siihen. Joo. Ja sit kun mä olin armeijassa, niin mä otin vapaapäivä, että mä pääsisin pääsykokeisiin. Mä en ollut lukenut niihin yhtään. Ja sä vaan vapaapäivä. Niin, kyllä mä olin silleen, mä oon kyllästynyt näihin leveisiin lahkeisiin. Vois niinku hakea. Ja sit mä nukuin pommiin. Silloin mä tajusin, että en mä oikeastaan halua sinne. No ei varmaan, jos sä nukuit pommiin. Joo. Mut se oli se oli silleen hyvä. Kun sit sai erikseen, että sai niinku vapaapäivä, jos menee pääsykokeisiin. Mikä on pahin asia, mistä sä oot nukkunut pommiin? Mikä on pahin asia, mistä mä nukuin pommiin? Mä kerran nukuin pommiin, kun meillä oli jalkapallo niin kuin kauden lopputurnaus. Ja sit mä nukuin niin pitkään, että mä en mennyt sinne. Okei. Me tultiin neljänneksi. Niin, sä et ollut siis mä en tullut ennen. Mä en ollut siellä. Munkaan me oltais saleen saatu joku mitalli, mut. Mitä kun sä näet vielä unta silleen siitä, että miten te voitatte mestaruuden. Oh no! Well... No parempi tää. Tosi oikeassa maailmassa me tultiin neljänne. Suoraan sanottu, mua ei kiinnostanut ollenkaan. Mä heräsin mun se, että... No joo. Mones malti. Mones malti. Joo. No varmaan ehkä toi on sellainen. Tai sitten kyllä mä nyt niin kuin jostain junasta... Toi mun jalkapallokilpailu. Joo, se on varmaan pahin. Lääkishaku on pahin. Okei. Niin, varmaan. Joo, mä kyllä yleensä herään. Niin kuin nykyään. Lapsena mä tuppasin nukkuu niin myöhään kuin mä vaan pystyn. Joo. Tänään siirrettiin kelloin. Joo. Tai kun tänään Halloween. Viikko sitten siirrettiin kelloin. Joo. Miltä se susta tuntuu? Vitu nice. Mä nukuin tunnin pidempään. Oli aika kiva. Se on kyllä hyvä. Meillä oli kauramaito loppu. Ei! Sanoin, että on Halloween-jakso. Sitten sä menit kauppaan, sielläkin oli vaan lehmämaitoa. Ei! Ja arva mitä, koska kello oli siirretty, niin kaupat ei ollut vielä auki. Hei! Ne oli ei ollut vielä ehtinyt aueta. Voi harmi sulle. Joo. Mut palataksemme nenään. Joo. Niin, ne meni syvälle siis sinne sun nenään. No niin, syvälle kun sen pääsi peruslääkärinä. Okei. Ne menee varmaan seuraavalla kerralla syvemmälle. Joo. Mä oletan. Niillä on geari mukaan, niillä on sellainen... Mä luulen, että niiden ehkä pitää kolvaa sieltä siitä enemmän auki tai jotain vastaavaa. Mutta tämä tyyppi ei nähnyt siinä mitään probleemoita so far. Siinä, että ne... Siis se ei nähnyt rakenteellista vikaa, tämä tyyppi, joka katsoi, mutta se laittoi sen lähettäen menee sinne seuraavaan mestaan, niin ehkä se toinen löytää sieltä jotain. Niin. Ehkä. Joo. To be continued. Niin, ei tälle nyt mitään vastausta ole. Mitä
saanko mä kysyä näistä viiksistä myös? Kysy vaan. Meidän kuuntelijoille tiedokset. Leo on siis viikset tällä hetkellä. Niin. Ja mä en ole nähnyt Leoa viiksillä niin kuin mä sanoin, oikeastaan. Pari viikkoa lisää, niin sitten nämä rupeaa olemaan enemmän hyvät. Paremmat. Enemmän hyvät. Enemmän hyvät. Ja mä sanoisin, että pari viikkoa vielä. No sä alat puhua enemmän hyvin suomea. Se musta tuntuu, siis mä en tiedä, ootteko te samaa mieltä, kommentoikaa, mutta noi viikset, niissä on, niinku, niissä on jotenkin tosi suomenruotsalainen niinku viba. Niissä on tosi suomenruotsalaiset viikset, mä mietin, että alat sä puhu huonommin suomea, kun sulla on noi viikset. Mun täytyy sanoa, että sun naurus on tällä hetkellä tosi semmonen, tiedätkö miten se nauraa se Tasmanian paholainen niissä luunitunseissa. Toi oli tosi. Kiitos. Mä en tiedä, oliko jos tää nyt meni roustailuksi, niin. Tää oli silleen, okei, otetaan. Time to bring out the big guns. Suoraan sanoen, mä oikeesti mä mietin toisesta piirrossarjasta semmoista koiraa, mutta mä en muista sen nimeä. Mä menin taas maan ja pahalaisen. Itse asiassa joo, mä tajan tietää, mistä sä puhut. Joo, se on se ruskea koira. Joo. Joka hihittää silleen. Joo. Ei kukaan tiedä sen nimeä. Se oli hyvä, kun mä sanoin ennen tätä jaksoa. Mä en tiedä, mikä siinä on, mutta on jotenkin siis tosi suomenruotsalaisen näköiset viikset. Leo oli sille. Niin, se on ne geenit. Niin, sehän se. Se on tavallaan selitys. Joo. Joo. Tykkäät sä pitää viiksiä? Mä... kasvatin nämä vaan sen takia, koska mä oon nyt editoinut sitä spessua. Ja mä oon kattonut 100 kertaa, kun mä pyyhin hikeä mun ylähuulesta. Mm. Joo. Ja sit se jäi häiritsemään mua. Sitten mä joskus katoin jotain Jasonikin haastattelua ja se sanoi, että se kasvatti parran. Ja sit sen ei tarvinnut enää tehdä sitä, koska sitä häiritsi kans tosi paljon se, kuinka paljon se hikoilee siitä. Mm. Niin nyt se on niinku ohi. Kun mä oon huomannut, että sä teet niinku näin. Niin. Ja siinä on enemmän järkeä, kun sulla on viikset. Niin. Ja koska sä edelleen, mä oon huomannut, että sä edelleen teet. No, koska mä vieläkin hikoilen, mä en ole vaan päässyt vielä yli siitä, että nyt mä hikoilen vielä enemmän, koska tässä on niinku tälleen lämmikettä. Niin. Mutta se ei varmaan näy läpi se hiki, koska siinä spessussa, kun mä katson sitä, niin mä näen niinku se glistening. Joo, hiki. Joo. Tiedätkö, kun Iisakille ne hikoili sen nenä? Joo, tai varmaan vieläkin, mutta mä en ole vaan nähnyt sitä. Joo, pitkä aika, joo. Niin sit spottivalojen alla mun ylähuuli rupeaa kyllä hikoilemaan ihan himona, niin... Mutta se on osa sitä draaman kaarta. Niin, nyt jos mä kasvataan semmoset... Tippuuko sieltä se pisara sille? Bling, plump. Se vaan koko ajan zoomaa lähemmäs sitä sun ylähuulta. Joo. Sun kasvot feidautuu jo niinku pois sinne, jää sinne, rajautuu ulkopuolelle. Mä en tiedä, että sä ihan vaiheelle, että julkaiseks mä vai en, koska mä oon niin loppu... Mä oon niin kyllästynyt siihen materiaaliin. Mm. Ja mä oon niin... Mä oon ruvennut vihaa enemmän, mitä pidemmälle mä oon tehnyt koska mä en oo ikinä joutunut tuijottaa itteeni niin kuin noin paljon. Mm. Nyt sä pääset katsoa sen, sä voit kertoa sit, mitä mieltä sä oot. Mehän voidaan tehdä silleen, että perustetaan Patreon ja sä laitat sinne vaan sun superfaneille sen nähtäväksi. Mun superfaneille nähtäväksi huonon keikan. Joo. Koska toi oli niinku... Eikö se ole mitä Patreon on varten? Silleen, että mä en halua julkaista tätä silleen kaikille, mutta silleen ne, ketkä niinku kiinnostaa, niin ne voi nähdä tällaista skeidaa. Mä luulen, että se olisi eri asia, jos se olisi ollut, tiedätkö, 10 keikka, koska sanotaan, että se Janon keikka, mikä mulla oli ennen sitä, siinä mulla oli ihan sairaan hyvä. Se oli niinku 9 keikka. Mm. Ja sitten tää oli niinku 6 keikka. Ai jaa. Hmm. Mä oon ajatellut silleen, että mä tekisin silleen, että mä laitaisin koko soolo, sit siinä tulee hetki taukoa, sit siinä tulee niinku hidden track, ja sit siinä tulee vaan se iPhone-tallenne siitä Janosta. Joo, ja se on pidempi kuin se sun. Mut se on niinku se on sama materiaali, mut siinä on niinku silleen hyvä meininki. Joo. Mä oon myös miettinyt sitä, että nyt jos mä julkaisen ton, niin sit mä voin laittaa niinku jonnekin sosiaaliseen mediaan, koska mulla on oikeesti tosi hyviä vetoja noista niinku samoista jutuista. Mm. Niinku koko mun lapsirutiini, mulla on semmoinen 10-minainen pätkä, mikä on silleen pelkkää tuhoamista. Mm. Mut se on vaan yhdellä kameralla ja huonommalla mikillä. Mm. Mut mä oon niinku säästellyt niitä, mä oon että ei mä säästän tässä pessua varten. Ja sit mä teen paskan. Tai ei se ollut niinku paska. Mä en oikein tiedä, miten selittää sen. Se oli hankala huone. Niin. Kun siellä on vaan 26 tyyppiä. Niin. Se on tosi hankalaa. Niin kuin... Varsinkin pidempi setti. Mm.
Joo. Niin, varsinkin silleen, että jos ne ei ole tullut erityisesti katsoa sua ja erityisesti vaikka sun keikkanauhoituksia. Ne ei tiennyt, kuka mä oon. Joo. No paitsi, niin, no paitsi mun homi, joka oli siellä sen puolison kanssa, niin se tuli katsoa mua, koska mä laitan meidän ryhmächattiin, haluuks joku tulla. ei ole mennyt hirveästi lippuun, nyt sais tulla. Hauskaa. Joo. Mut siitä ryhmä miten ne oli? Ne oli silleen, hei, kiitti lipuista. No tykkäsitkö? Niin. Kutonen. Mut siitä ryhmächatista on tulos niinku kaksi tyyppiä kattoista sitä manalaa. Noni, hyvä. Joo. Meidän täytyy tuhoa siellä. Joo, mulla on niistä molemmista tarinat, niin se on kiva. Okei. Mut ehkä voidaan laittaa kamerat kuvaan sen manalan keikka kanssa. Laitetaan pari kameraa sinne. Sit sä voit ehkä... Onko sulla kameroit? Joo. Sulla ei ole omaa keikkaa varten kameraa. Joo, mä oon laiska kuva. Joo, mä sain kameroita. Markus on the man. Markus siis kuvas, ohjas ja teki äänet. Niin Markuksen kamerasta saatiin Japelt ja Jussilt kamera ja Laurilt kamera ja Alilt kamera. Mm. Koska kaksi päivää ennen keikkaa, niin Markus oli silleen, että pitäisi käydä vuokraa kamerat. Mä sanoin, mitä vittua, ei mulla ole rahaa tällaisen. Ja sitten Jape sattui soittaa. Mä tajunnut, että tällaisen niin kuin, tallenteen tuottamiseen tarvitaan rahaa. En mä tajunnut. No nyt siis viihdeteollisuudessa alkaa olla järkeä mun mielestä. Siniset housut. Tuotantoyhtiö, kaikki tää rahoituksen hakeminen. Mä oon miettinyt, että mitä varten. Herra Jumala, mä vihan näitä uusia Powerade-korkkeja. Miten mä en osaa juoda? Onko viikset vaikeuttanut sun juomista? Ilmeisesti. Ei mulla ennen ollut ongelma. Mä luulen, että se on tää uusi vitun korkkisysteemi. Tää on ihan perseestä. Joo. Jumala. Powerade. Get it together. Maybe you should get some Powerade aids. Ei. Toi kuulosti huonolta. Joo, se ei ollut paras. Mulla on ihan tahmea. No. Tiedätkö, kun sä käyt kirjamessuun, eli sen jälkeen... Tiedän. Tiedän. Seuraava ei. Niin. Tiedätkö, kun sä käyt kirjamessuun, eli sen jälkeen sä tulet kotiin, sulla on ihan tahmeet kädet. Miksi? Kun sä oot hiplannut niitä kirjoisia. Miksi ne on tahmeet ne kirjat? Kaikki muut on hiplannut niitä. Mut kuka toi hunajaa? Se on se kysymys, mitä kaikki kysyy. Miksi? Kuka on tuonut hunajaa? Siinä on käynyt siellä ruoka- ja viinipuolella. Dippa kädet hunajaan. Mä menen koskemaan kaikki kirjoja. Oletko huomannut, että karhut rakastaa vaan tahmeet juttuja? Niin kuin hunajaa marmelaadia. Niin. Joka on silleen, ei kovin kätevää, koska ne on karvasia. Niin, totta. Mutta entäs lohi? Onko lohet tahmeet? To be continued. Niin, onko se tahmeita? Ehkä enemmän vaan niinku limasta. Niin. Lima ja tahmea on niinku eri. Joo. Hyvä. Joo. On. Mutta minkä maan pääkaupunki on sitten tahmea? Okei. Se oli solid. Se oli solid. Mä en edes muista, mikä lima. Missä lima on. Mm. No, pitkään se on ollut sun nenäontelois. Mutta toivotaan, että se muuttuu kohta. Mä mietin tähän samaa, että mä olin silleen, että ei se ole se arvosta, että mä sanoisin se ääneen. Mutta sä olit eri mieltä. Mä olin eri mieltä. Mä vekkulil tuulella. Sä olet vekkulil tuulella. Mulla ei ole mitään suodattimia. Mä sanon kaikki huonotkin ajatukset ääneen. Okei. Okay. Joo. Mä oon nyt tehnyt viimeistä kaksi keikkaa eri lailla. Sua ei kiinnostanut kirjamessuista puhua yhtä. Ai voidaan me puhua kirjamessuista. Kävitsä katsoa Fati-esitystä siellä? En käynyt. Okei. Okay. No nyt mua ei enempää kiinnosta, koska se mua kiinnosti, että miten niillä meni siellä. Ostit sä kirjan? Kirjan. Ostin. Ostit sä useamman kirjan? Joo. Kuinka monta kirjaa sä ostit? Ostin 10. Sä ostit 10 kirjaa? Joo. Täytyy sä monta puuta on pitänyt tappaa näitä kirjoja varten, mitä sä nyt luet. Mitä sä voisit vaan lukea niin kuin elektronisesti niin. Säästää luontoa? Niin, mutta ne on puut tai sitten elektroniikka. Siinä menee sitten niin kuin. No mitä kirjoja sä ostit? Ootko sä lukenut vielä yhdenkään niistä? Ootko sä lukenut niistä vielä yhtään? En ole vielä, koska mä olin siellä leille. Ootko sä aloittanut yhtään? En ole vielä. Mulla on kirjastokirjat kesken vielä. Mun täytyy lukea ne. Sitten mä pääsen näihin, mihin mä ostin. Mut joo, oli mä ostin
muun muassa Jeeves hoitaa kirjoja. Ai jaa. Joo, joo, joo. Tykkäätkö niistä? En mä tiedä vielä. Mut ne oli ne on vitu hyviä. Ne oli alennuksessa siis tota... Mä oon lukenut niitä jopa pari. Kuvittele sitä. Niin. Mä oon lukenut jotain kirjoja. Niitä täytyy olla tosi hyviä. Ei kun ne on oikeesti tosi hyviä. Mä tykkään. Sä ajattelee, tässä kirjassa on Stephen Fry. Joo. Onko se Stephenin kirjoittamia vai ei? Ei. Nehän on vanhoja kuin fan. Mutta onko niistä uudempia versioita? Ei kai, en mä tiedä. Okei, okay, no mä oon vaan kuvitellut Stephenin, kun mä oon lukenut. Koska mä oon eka kattonut sitä sarjaa ja sit mä oon lukenut niitä kirjoja, niin mun päässä se on ollut Stephen. Joo. Ja Hugh. Joo. Koska silleen se toimii, jos sä katot eka Harry Potter-elokuva ja sä luet Harry Potterin, niin sit vaan näet Daniel Radcliffen. Mm. Jep. Tiedätkö, mitä mä täysin, kun... kirjamessuille, että mä täysin kuinka vähän mä oon cool oikeesti. Siis tavallaan. Ja erityisesti siis jännä, että mä täysin sen vielä kirjamessuille. Mä astuin ovesta sisään, mä oon silleen, mä en oo cool. Mä en oo cool edes täällä. Niin kun mä ymmärrän, jos sä menet bikerbarista, että enhän mä oon edes cool. Kaikki nämä vuodet mä luulin, että mä oon cool, mutta sit sä pääsit kirjamessuille, sä oot siellä, herra jumala, mä oon lame jopa näiden tyyppien silmissä. No on tommosia siistejä kirjamerkkejä ja mä käytän vaan kuitteja. Ne on niin rajui kirjamerkkejä. Niin. Näit sä toi yhden tyyppin, se taitto sivun. Jumalauta, sitä ei kiinnosta ollenkaan. Hino onkin vaan damn. Sitten tiedät, että sä oot bad boy, kun sä tilaat otat kirjastokirja, että sä et käytä kirjamerkkiä, sä taitat sen sivun, sä oot vittu pahis. Bad boy. Teki marginaalin merkintöä kuulla kärkikynällä. Mikä rohkeus. Ei, se on vaan typerää. Ei silleen kannata tehdä. Se ei ole enää cool. Se on vaan tyhmää. Mm, se on vaan tyhmää. Me ei kannateta sitä. Ei todellakaan. Se on meidän puolueen niin kuin ohjelmas numero 1. Ei kuulla kärkikynällä merkintöä kirjaston kirjoihin. Joo. I want this guy to be elected president of the United States. Next president. Hei, kaikki on mahdollista nykyään. Kaikki on mahdollista. Katoitko sä Trumpin haastattelu Roganissa? Eh. Guy's pretty likable. Se osaa olla likable, jos se haluaa. Koska siis... se on aika funny. Se osaa olla funny. Mutta mä en haluaisi sitä presidentiksi tietenkään. Mun kyllä vähän jännittää ne vaalit. Se salee voittaa ne. Niin voittaa. Ja sitten? Sitten se on meno. Sitten se on, meillä on piru merrassa sitten. Missä? Merrassa. Mikä se on? Se on siis esim. Rapumerta on siis sellainen, että niinku, mihin pyydystetään rapuja. Haavi? Ei. Katiska? No se on sellainen suppila, tiedät. Rapukatiska? Niin. Merra? Merta. Merta? Joo. Merta meressä? Mm. Pidätkö merta meressä? Järvissä yleensä. Joissa joskus. Eikö niitä ole suolaisia veden rapuja vai? Mä en tiedä, onko Itämerellä, pakkohan siellä olla rapuja Itämeressä. Eikö nyt, no koska siis suomenruotsalaiset rakastaa rapuja. Niin ne rakastaa. Ja ne pitää rapujuhlia. Joo. Ja nehän asuu rannikolla. Niin ne asuu. Niin pakkohan siis sen täytyy olla siis Itämeressä nimenomaan. Kommentakaa alle, jos teet kiinnostaa ollenkaan tämä keskustelu. Mitä pidemmälle me mennään, sitä enemmän me tarvitaan googlaajaa tänne. Niin, se on ihan totta. Jos tämä olisi niinku Podimol tai missä tahansa Ylellä, niin sitten meidän pitäisi kyllä saada googlaaja. Niin, mutta meillä ei ole vaan siitä fyrkkaa siihen, että maksettaisiin jollekin, että se tulisi googlaa meidän puolesta. Tai joku tyyppi, joka ei tulla tänne joka kertaa googlaa. Mitä menoa sulla sunnuntai, että tuutko se googlaa? Ja arvaa mitä? Mielelläni. Ihmisiä ärsyttää, koska meillä on siis, mulla on siis läppäri auki. Joo. Ei. Mutta. Ei voi puhua ja googlaa samaan aikaan. Ei pysty. Me ei olla tarpeeksi kuulee siihen. Ja se on yksi juttu, minkä mä tajusin kirjamessuilla. Eikä meillä ole headsettiä tai mitään sellaista. Ei olekaan. Tai mic standee. Joo. Niin miten sä tajusit, että sä et ole cool kirjamessuilla? Sä dominoit tätä keskustelua ihan täydellisesti. Sä oot silleen, mä sanon milloin me mennään siihen. Ja nyt me mennään siihen. Sä sanoit. Sä palasit takas siihen. Niin. Mä vaan unohdin kokonaan, että sä et ollut cool. Tai siis en mä unohtanut sitä, mä vaan unohdin sen, että sä vihdoin tajusit sen. Se on, siis sä muistutat olemassa olollasi. Niin. No mä olin mun äitin kanssa kirjamessuilla. Äiti, mä en halua pitää kädestä kiinni.
Mä näen sit tuolla standilla, jos mä kadotan sut. Mitäs mun kaverit on täällä? Sulle ei oo kavereita. Joo, mä voin kuuluttaa. Ei, kun Pietari etsii äitiään, Pietari etsii äitiään. Tavataan Skifi-hyllyllä. Mut silloin mä tajusin siinä vaiheessa, kun mä olin, että kattelin sinne, sit mä olin, että ei vitsi, onks toi Ruben Stiller? Et sä Rubenin? Joo. Jumalauta. Sitten mä äiti olin, haluutsä mennä pyytää nimmari? Sit mä olin, älä! Sano, ehkä myöhemmin. Se on myös silleen, mihin sä pyytäsit nimmarin? Niin. Koska mä oon joskus pyytänyt kapasiteettiyksiköltä nimmareit, mutta silloin mä olin lapsi ja mä pyysin mun lippikseen, että mä olisin, että kuulee lippis ikinä. Mutta tälleen aikuisena en mä halua Ruben Stillerin nimmari tuohon. Mä tavallaan haluaisin Ruben Stillerin. No nyt kun mä sanoin sen ääneen. Kenen nimmari sulla on tuossa? Ruben Stiller. Ruben motherfucking Stilleri. Katso tänne alapuolelle. Ben Sytskovits. Sitten se on se sama lippis, missä sulla on uniikki. Sulla on kaikkien Suomen tunnettuja niinku juutalaista. Niinku. Onko uniikki juutalainen? Ai jaa, kova. En mä tiennyt. Joo. Joo. Mut joo. Pitäisikö meidän tehdä, että mennään eduskuntatalolle Tussien kanssa? Ben! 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 Mulla on sulle vaniljajäätely, sun lemppari! No. Mistä sä tiedät? No mä kerron näin sut kadulla. Vaniljajäätelö ja migreenilääkkeet noudutellaan sitä. Onko se migreeni vai? On, joo. Ai jaa, voi vitsi, miten paha. Ben, me ollaan pahoillaan sun puolesta. Joo, migreeni ei ole mikään hassu juttu. Varmaan itse asiassa auttaako vaniljajäätelö migreeniä? Se on niinku kylmää. En tiedä. Ei ainakaan, jos sä syöt sitä liikaa. Mä en usko, niin. Että brain freeze. Niin. Auttaako se? Onko se silleen, kun sun pitää laittaa kylmää sun polvelle, jos sä ajat kylmää sun aivoille. Kaksi negatiivista, niin tuleeko siitä plussa? Ehkä. Pitää kokeilla. No siis tulee. Onko sulla migreeni? Ei. Ei mullakaan. Mulla on tosi harvoin pääkin. Mulla oli kerran migreeni. Silleen niin kuin useamman kuukauden. Mulle tulee joskus migreeni, kun mä yritän pysyä jossain aiheessa tässä podcastissa. Ja sitten sit alkaa puristaa tätä. Jotenkin. Jo kerran mulla oli migreeni pari kuukautta. Mut mitä sitten tapahtui? Kävitsä hakemaan Rubenin nimmari? En mä käynyt. Mut sun mutsi ehdotti. Niin se, no en mä tiedä oliko se tosissaan, mutta kuitenkin sanoin. Mä olin silleen ei. Mutta joo, olin kirjamessuilla ja siellä oli tosi moni muukin. No, hyvä sulle. Niin sä ostit, mitä muita sä ostit kuin Jeeves hoitaa? Jeeves oli se shit. Mä ostin sen hoitaa. Uuden Paittimin kirja. Paittimin Start of Jeeves. Mä tunnen sen. Silleen semmi tunnen sen. En mä tunne sitä. Me ollaan hengattu pari kertaa. Okei. Okay. Joo, se on Porvoista kanssa. Ja te olette molemmat päässyt omien alojenne huipulle. Joo. Mua ärsyttää, kun mä sanon, että mä tunnen sen. Mä tiedän sen. Me oltiin samassa lukiossa ja me ollaan oltu varmasti jossain samoissa bileissä. Mm. Kerran mä kävelin sen ohi torilla. Sä? Ei kun sä. No siis, no, monta kertaa joo, varmaan. Monta kertaa kävelin sen. Mä olen samasta kaupungista mä. Niin. Joo. Tietääkö se sut? En mä tiedä. Ei me olla hengattu sen jälkeen, kun me ollaan muutettu pois Porvoosta. Hmm. Mut ehkä. Siis ihan niin kuin muutamia kertoja ollaan hengattu. Hmm. Mietitkö, ootko sä lukenut sen kirjoja? Onko se Musta kissa tai joku semmoinen? Onko se sen eka teos? Kissani Jugoslavia. Se oli joku kissa. Joku kissa. Sä olet Musta kissa siinä kannessa. Mm. Onko mä väärässä? Mm. Kissani... Se on, oot oikeassa. Joo. En ole lukenut. No. Jos ei siinä ole Jeevesia, mua ei kiinnosta. Jos mä en osaa kuvitella Stephen Fry päähahmoksi, niin mua ei kiinnosta. Mm. Okei. Okay. Joo. Mut siis tää tavallaan avaa siis niin kun... Mä en tiennyt, että te olette niinku törmänne toisiinne Paittimen kanssa. Mutta siis tavallaan avaa, koska niissä kirjoissa on siis paljon... Siis siellä on sellainen hahmo kuin Leo Viking. Nois. Joo. Mun masu rupesi murisee. Se oli sellaiset bullshit. Se kertoi mun puolesta, koska mun aivot ei aina tiedä. Mun pitää mennä gut-tuntumalle, että nyt Pietari vetää mua nenästä. Ja se ei ole kivaa, kun mun nenä on pimpi, niin kuin mun lapsi sanoo mulle.
Mä oltiin sairaassa, oli koko ajan silleen, että osoitti mun nenä, oli silleen pipi. Mä olin se, että joo. Joo. Sitten se teki se uudestaan ja sä olit silleen. Joo, älä töki sitä, kun se on pipi. Se on kirjaimellisesti, mitä mä joudun sanoa silleen, että älä töki sitä, koska se on pipi. Joo. Oh, se on ihan best. Mut se on, mä odotan innolla siis, että mä pääsen lukemaan niitä kirjoja. Mulla on vaan kesken tällä hetkellä David Mitchellin kirja, Unruly, joka kertoo siis Englannin kuninkaista. David Mitchell koomikko. Joo. Onko se, joka tekee niitä imitaatioita? Ei. Se oli, tiedätkö, Peep Show? Joo. Se on se Mark. Siinä. Joo, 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 joo. Joo. Mutta se on opiskellut... Se brunette. Siis, joo. Joo, joo. Cambridgeista. Se on vitu legenda. Joo. Se on Cambridgeissa opiskellut historiaa, niin nyt se kirjoitti... Cambridgeissa. Ah, sorry. Miten jotenkin, aina kun mä oon sun seurassa, mulla tulee niin tyhmä olla. Toi oli vitun tyhmästi sanottu. Tämä on sama, kun mä asuttiin Lontoossa, niin mä en suostunut sanoa Leicester Square. Mä sanoin aina Leicester Square. mä en tähän päivään saakka. Mä kannustan Leicesteriä, enkä mikään vitun Leicesteri. Onko teillä Worcestershire? Sorry. Sorry. Worcestershire sauce, please. Please and thank you. Worcestershire sauce. Get the fuck out of here with your fucked up language. You people don't know how to speak. Oispa ne kuninkaat pitänyt sen ranskan kielen täällä. Se on se syy, että on beef ja pork. Mä tiedän, että sä tykkää siitä Irenestä, joka puhuu, se aina kertoo suomalaisia juttuja maailmalle ja sitten se puhuu silleen mahdollisimman ralliin. Tiedätkö, kenestä mä puhun? Ei. Oh, no se on iso sosiaalisessa mediassa, se on hauska. Ai jaa, okei. Interesting. Mä ostin muuten lippiksen, huomasit sen. Joo, onko se uusi? Tää on uusi lippis. Herran jumala. Mutta tää on kierrätyskeskuksesta. Okei, eli se mä ei uusi. Kävin kierrätyskeskuksessa ja mä näin tällaisia lippiksiä, jotka on tällaisia niin kuin varmaan mainoslippiksiä, jos mä muistan oikein, jotka on jäänyt niin kuin yli, että näihin ei ole tehty sitä printtiä, koska näissä on joku pieni vika tai jotain. Okei. Okay. Ja sitten mä, niin kuin tällaisia tyhjiä. Joo. Sitten mä olin, että vähän silleen, että kuka ostaa tollaisen lippiksen? Sitten mä olin, niin, ei varmaan kukaan. Mun täytyy ostaa toi. Se menee roskiin mun. Niin, sä voit tehdä sen oman printin. Niin, mä voin tehdä jonkun. Pitäisikö mun tehdä, suunnitellaan meille joku logo, sit mä laitan sen tuohon. Voiko se olla vaan... Ruben Stillerin nimmari tuohon, myydään Patreonissa. Siinä olisi fanituote. Vihula ja Viking podcast ja sit vaan Ruben Stillerin nimmari. Joo. Sit tulee skandaali. Leo Viking Holmström väärensi Ruben Stillerin. Ei, meidän pitää ottaa yhteyttä Rubeniin. Ruben on kyllä hyvä nimi, mä oon tykännyt siitä aina. Se on hyvä nimi. Mun serkun nimi on Ruben. Ai jaa. Meillä on sama syntymäpäivä. Ja se ei ikinä muista onnitella mua, joka on vitun typerää. Ja sä onnittelet sitä. Joo. Joka vuosi sama juttu. Onneksi olkoon Ruben. Kiitti. Kiitos. Ja kiitos tosi paljon. Ja mä täytän tänä vuonna 34. Niin. Meillä on tasan vuosero. Mm. Ja sit mun siskolle ja toiseen serkulle on tasan 2 vuotero, että niilläkin on sama syntymäpäivä. Mut sitä mä en muista. Mä en muista päiviä. Mm. Paitsi Halloweeni. Halloweenista tuli mieleen. Mä näin jotkut junnut oli viime viikolla ottanut jo vähän niin kuin headstarttia Halloweeniin. Joo. Niillä oli sellaisia, niin kuin ne oli pukeutunut niin kuin sellaisiksi pelottaviksi. Sellaisia, niin kuin käveli kallios ja ajeli tuollaisia kauko-ohjattavia autoja, radio-ohjattavia autoja. Sitten yhdellä oli sellainen pääkallomaski muun muassa. Ja sitten se, kun ne sen kaverin lähti jonnekin, niin se tuli sitten uudestaan mua kadun vastaan. Ja sitten se oli silleen, anna rahaa! Se oli huvittavaa. Mä en pysynyt yhtään perässä. Eka mä luulin, että sä puhut nisteistä. Ei. Kun sellaisia junnuja, sellaisia pieniä lapsia. Pieniä nisteitä. Joo. Kallios wildata tälle. No siis porukka aloittaa välillä tosi nuoren. Siis se ei ole mikään leikiasia. Tämä ei ole hauskaa, Pietari. Se ei ole todellakaan hauskaa. Tämä ei ollut ollenkaan hauskaa. Onneksi nämä oli siis, mä näin, että ne oli straight. Ne oli straight, mutta 10-vuotiaat ja 11-vuotiaat poikia. Millaisia autoja ne ajoi? Sellaisia... Nikko. Vai mä luulen, että Nikko. Joo. Näytti sen verran tutulta. Olisi muuten hyvä pro.
Nikko Pro. Siinä olisi vittu pilluralli sille, että saa. Silloin kun radio-ohjelma auto, silti se on pilluralli. Mulla on tällaiset sormettomat hanskat. Miksi? Kysy miksi. No, se on se karvanapparokkuu tuosta. Se on se fiiliks. Niin, se on se fiiliksen. Sitten takataskus ihan vitusti Wunderbaumeen. Tuoksu. Oi, oi, oi. Tuoksutusta. Voi, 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 voi. Mut joo. Niin ne ajoi siellä. Ne ajoi Kallios. Joo, radiojohtavilla autoilla ne oli pukeutunut pelottaviksi. Mut et tota, oliko sulla radiojohtava auto? Joo. Mä maatin sen paloiksi. Sitten mä tutkin sitä moottoria. Ai jaa. Joo, mä olin semmonen pieni Elon Musk. Mä olin sen, että tästä. Sä otit sen paloiksi, sit sä olit silleen, en mä tajuttu sit mitään. Sit sä yritit kasaa se uudestaan. Aa, mä en osaa. En mä sitä takas saanut kasaan, joo, siitä me ollaan samaa mieltä. Täytyy, se on sama kuin... Mun täytyy ruveta Auervaaraksi tai Kasanovaksi, jos mä haluan menestyä tässä elämässä. Mun täytyy panostaa jonkun rikkaan naisen viettelyyn. Kuka on Auervaara? Se oli sellainen, joka vietteli rikkaita naisia ja vei niiden rahat. Ai joo. Joo. Ja Kasanova teki samaa? Mä en, no naisten mies se ainakin oli. Okei, okay. No. Muista tarkalleen. Hence the mustache. Kenellä on sun mielestä parhaat viikset viihdeteollisuudesta? Present company excluded. Viihdeteollisuudessa. Niinku kellon legendaarisimmat. Ah, Burt Reynolds. Magnum P.I. Joo. Eiku toi, se on Tom Selleck. Aivan, no silloin parhaat. Se on kyllä, sä olit oikein. Tom Selleck. Pena, oota, kumpi on tota Frendeis? Tom Selleck. Tom Selleck on Frendeis. Joo. Ja se toinen on Snatches. Burt Reynolds. Onko se Snatches? Ehkä. Mä en ole ihan varma. Mä en muista. Se timanttityyppi, joka lentää sinne. Ehkä joo. Ehkä joo. Oletko kattonut Snatchia? En ole kattonut siis tämän vuoden puolella. Sori, mä petin sulle. En mäkään kattonut tänä vuonna Snatchia, mutta... Itse. Long, mikä se on? Long stock, two smoking barrels. Stock, lock stock, lock stock. Vitsi, mä sain halvauksen äsken, mä en tiedä, huomasit sen. Kokeile vielä kerran. Saat sä oikein sen. Mikä se on? Lock stock and two smoking barrels. Joo, lock stock. Man, chill Winston. It's only me. Charlie knows it's me. What's the problem? Sitäkään mä en ole kattonut pitkään aikaa. Fuck me. Toi on niinku, mä rakastan noita laineja niin paljon. Mm. Toi on, siis toi on mun lempparikohtaus. Kun sä näit sen Jill Winston jutun, sä oot silleen, and that's how, what I'm gonna model my life after. Mä oon aina halunnut lemmikin, joka nimi olisi Winston. Ja sit sä sanoit silleen, Jill Winston. Meillä oli kissa, kenen tota, mä koitin tota mun kämpis, se oli mun kämpiksen kissa ja se ei tykännyt siitä. Se ei halunnut, että sen nimi on Winston. Mutta aina mä sanoin sillä aina Chill Winston. Joo. Se oli kiva kissa. Mulla oli kans radio-ohjattava auto lapsen. Olit se hyvä, osaisit se driftaa? Tiedätkö, miten siinä kävi? No sä otit sen paloiksi, sä et saanut sitä enää kasaan. Mun pitää ruveta Auervaaraksi. Sitten mä katsoin pressiklubiin. Oh, toi Ruben Stiller, se on mun idoli. Mä toivoin sitä monen vuoden joululahjaksi. Joo. Ja sit kun mä sain sen lahjaksi ja mä ajoin sillä vähän, mä tajusin, että mä oon liian vanha. Mä oon liian vanha. Mä ymmärrän ton täysin, koska joo, meillä oli lapsena aina tosi tiukat säännöt siitä, että mitä saa niinku kattoo. Mm. Että mentiin niinku ikärajoitusten mukaan aina. Mm. Ja mä aina halusin katsoa Power Rangers, ja mä halusin katsoa niitä niin pusti. Niin. Mut sit heti kun mä olin tarpeeksi vanha kattoa, niin mä sanoin, että mä enää kiinnostan. Mm. Mä haluan katsoa vaan Lock, Stock and Two Smoking Barrels. Niin, mutta se oli heti siis niin kuin silleen, sä sait samaan aikaan katsoa Power Rangersin ja Lock Stockin. Sitten sä olit silleen, okei. Okay. No ei ehkä ihan. Ei, mä olin Power Rangers varmaan joku, olisiko se 13V, 12V, 9V. Mm. Anyways. Hemingways. Joo. Mikä, nyt kun, jos me siirrytään vähän tähän Halloween-juttuun. Okei. Okay. Niin,
Päästiinkö me tämä viiksijuttu jo loppuun, että kenellä on parhaat viikset? Eikö me sovittu, että on sellekki? Joo. Mutta mä en usko, että mä saan sellekkejä tehtyä. Mut sulla on kyllä sellaiset sellekmäiset, se on niinku paksut tollaset, tuuheet. Mun ei ole tarpeeksi täältä yltä, se pitäisi olla niinku melkein täältä alkaa. Niin, vielä paksummat. Niin. Mä en tiedä, että se nyt mä oon eka kertaa. Leveämmät siis. Koska mä oon aina leikannut viikset pois heti, kun mä oon itse koittanut vähänkin trimmaa niitä. Mm. Niin mä oon jotenkin fakannut ne ihan huolella. Mm. Niin nyt mä oon eka kertaa mennä mun parturille ennen kuin se lähtee reissuun. Ja sanoo, että tee mitä sä pystyt. Se meet sinne, sit se on silleen, oh Dios mio, evil, el diablo. Sitten se silleen, okei, sä et selkeästi tykkää näistä. Kuka sä luulet mun parturi on? Millainen sä luulet mun parturi on? Se on sellainen. Sä oot väärässä. Et rupea roustaa mun parturia, mä tykkään siitä ihan sikan. Et anna mulle lisää leikattavaa, mun parturi on ihan best. Anyway, se on lähes reissuun nyt, niin mun piti, mä laitoin sille Instas Messengerissä. Viesti, että mikä on vikapäivä, kun sulla on aikoja, niin mä tuun. Joo. Joo. Mut se, niin sä et ole käynyt koskaan niin kuin muuta kuin hiuksia varten siis parturissa? En. Okei. Okay. Oot sä? Eh. Niin. Mulla ei jotenkin ole ollut syytä, voit sä uskoa. Voin. Koska viikset ei sovi sulle. Mitä niin, se meinaa? Samalla tavalla, kun ne sopii mulle. No niin, no samalla tapaa, joo. No myönnetään. Myönnetään. Mulla oli tässä kanssa. Ja sit mä olin mun lapsen kanssa vessassa ja sit mä olin silleen, että pitäisikö mä ottaa nää pois. Hmm. Ja sit saman tien, niin kuin se oli mun sylissä samaan aikaan, kun mä ajoin. Hmm. Ja se oli silleen, että parempi. Jep. Se ties. Se ties. Se on vaan silleen, se että sä kysyt multa, mitä mä nyt oon. Pieni vauva. Pieni taapero. Taapero, joo. Mä annan sen nykyään, että se pukee mut. Me ollaan päästy siihen vaiheeseen, että Mä annan sille vapaat kädet. Mm. Okei. Okay. Koska mulla oli ennen kaikki mun elektroniikat oli olohuoneessa. Mä oon miettinyt, että sä pukeudut paljon järkevämmin. Se oli hyvä. Mä kerroin tästä Eerolle, se oli sille, että tossa on järkeä. Mm. Mulla oli ennen elektroniikat olkkarissa, kallaksissa. Ja sit kun se rupesi oppia avaa niitä, mä olisin, että mä voin pitää niitä enää siellä, niin mä voin ihan päittää, sillä elektroniikat meni korkealle hyllylle eteeseen ja vaatteet tuli siihen alahyllyille. Niin nyt mä oon silleen, että käy valkkaa mulle. Okei. Okay. Sitten oh yeah. Oh yeah. Nyt mä oon pukeutunut vähän värikkäämmin normaalipäivin. Mm. Sä oot käyttänyt paljon vähemmän siis kylpytakkiin julkisilla paikalla. Mä siis oikeesti, mun oikeassa elämässä mä pukeudun tosi paljon enemmän silleen, miten Adam Sandler pukeutuu. Niin. Tiedätkö? Mm. Mutta en sitten keikoilla kuitenkaan. Ehkä niin. Mun pitäisi rupea keikoillakin pukeutua. Joo, koska se on, kuka sä oot. Niin. Mä otan vähän aikaa, että sä saat mikrofonin takas käteen. Tuo mä vihaan noit korkkeja. Joo, anti-mainos Poweradeille. Joo. Fuck you, Powerade. Me ei haluta sua sponssiksi. Fiskars eikin tekisi mitään tällaista. Fiskars ei tekisi meille näin. Fiskars don't do me like that. Fiskars on kova. Mitä jos palataan Halloweeniin. Joo. Niin mä en edes tiedä, miten me sidetrackettiin, koska sä sanoit jo kerran. Sitten mä vaan, niin mä sanoin niistä viiksistä. No niin, Halloween, joo. Onko sulla jotain, ajat sä pukeutu Halloweenin? Oot sä keikalla silloin? En kai. En mä usko. Meillä on siis pienet sellaiset Halloween-bileet joo. Meillä kotona. Ja siinä kaksi kissaa ja Petra. Joo. Joo. About. Niin varmaan pitää pukeutua sinne jotenkin. Keksi joku asu. Mutta sä et halua käyttää rahaa tai luonnon materiaaleja tai luonnottomia niin. Materiaaleja siihen. Niin. Niin mikä olisi hyvä asu? Niin. No mä tiedän, sä pakkeutuisit varmaan Magnum PI:ksi. Joo. Se ei paljon vaadi. Mulla on jo semmonen Hawaii-paita. Mm. No miksikö sä et pukeutuu? Mä en tiedä vielä. Aivan. Sen takia kato mä kysyin. No brainstormataan vähän. No mitä on niinku silleen, mikä on pelottavaa asia? Mikä on valkoista ja kalpeet ja pelottavaa? Kummitukset. Halkoista kaa. Slenderman, mutta sä oot liian tappi siihen, Pietari.
Jos sä leikkaat silleen tota, irokeesin ja sit se tota, olis taxi driver. Niin, totta. Se on kyllä oikeesti pelottavaa. Joo, omistat sä tota, Ray-Ban plehoja tai semmosia pilot-laseja. Ei, mutta mä saan sellaisen lainaan kyllä. Joo, omistat sä vihreän takin. Joo, Petralla on sellainen. Done. Joo, hei. Tää on hyvä. Joo. Aika, sä... mä oon yllättynyt. Koska taxi driver oli aika laiha kans. Joo. Tai siis se on superskini siinä niin elokuvassa. Niin on, joo. Mut se on niinku pelottava asia myös oikeesti. Taxi driver. Niin. Ja silleen se hahmo, niinku se on kuumottava. Siis tota. Mm. Mut mitä... Sun pitäis kyllä ehkä vähän tehdä punnerruksia ja leukoja sitä varten. Mut, ai mitä? Pystytte tehdä punnerruksia sun käden kanssa? Kyllä mä pystyn nykyään. Ai jaa. Joo. Nice. Mut tota, onks mä tehnyt? Eipä juuri. Mä oon tehnyt ihan sikana, koska se on niinku se, on niinku se asia, mikä auttaa mun nenän kanssa. Ja jos mulla on tukkonen nenä. Wow. Mitä? Ja sit mä punnerran tai teen vatsoja, niin mun nenä on okei silleen näin. Onks tää jotain siis New Age-taikuutta vai? Ei, kun mä luulen, että se on joku verenkierto-ongelma. Okei. Okay. Mulla on sama, jos mä oon lenkillä. Niin? Niin sitten tota, se auttaa mun nenää. Okei. Okay. Viimeis, kun sä soitit, Pietari soitti mulle tosi joku aika sitten, ilman mitään järkevää syytä, kesken mun lenkin. Ja sit mulla tuli, mä olin niinku hengästynyt ja sit mä joudun puhumaan, niin mulla tuli ihan sikan niinku limaa yhtäkkiä tyhjästä. Ja sit mä oksensin ojaa heti, kun se puhelu oli loppunut. Oli ihan vitun kamala. Mä olin vähän pahoillani, mut sit mua nauratti se myös. Koska mä harvoin soitan sulle oikeesti. Niin. Heti sä aloitit vaan oksettaa. Joo. Mä niinku samantien sellainen fyysinen reaktio. Mut sit siitä tulee aina parempi olla. Niinku oksentaminen on silleen jännä, koska sehän tuntuu kamalalta ennen. Ennen kuin se on oksennut. Mut heti kun sä oot ulos, niin sä oot sieltä, että oh my god. Oh my god, I feel so skinny. Mä oon tiiä, mä en oo silleen skinny, mut mä oon niinku aina yhden ruokamyrkytyksen päässä sixpackista. Se on miten mä kuvailisin mun fysiikkaa. Jos haluu käydä heses. Onkohan kukaan koskaan liittynyt niinku skinheadeen, niinku haluutsä olla skinny? Sitten se on silleen, joo, kyllä mä haluan. Kyllä mä haluaisin vähän tiputtaa niinku, painoa. Tiputa painoa. Sitten se tajuu jossain vaiheessa, ei vitsi. Nehän vaan vihaa. Mitä skinheadit vihaa? Vihaako ne vaan niinku silleen... Mitä ne vihaa? Varmaan rastoi. Pitkiä, liehuvia, kauniit hiuksia. Mä en tiedä, mitä skinheadit vihaa. Niin kuin mä tiedän, mitä natsit vihaa. Mä tiedän, mitä Ku Klux Klan vihaa. Mitä skinheadit vihaa? Varmaan siis kaikki erilaisia ihmisiä. No vaan silleen, että kaikki. Niin. No mikä niitä... Mikä niitä ongelma on? Ei vaan niinku, että miksi on sit niin monta eri ryhmää, jos ne kaikki vaan vihaa. Niin. Niin vois vaan keksiä yksi nimi. Tiedätkö mitä? Mun mielestä natsit, Ku Klux Klan ja sit nää skinheadit, niille pitäisi niinku gruuppaa yhtään. Niinku, että vihaaks ne toisiaan kans? Niinku, etteikö se tajuu? Teillä on yhteinen päämäärä. No mut siis eikö se oo? Niin. Niinku, että miksi niillä on sit mut eri nimet? Mut mä en tiedä, onks meidän kenenkään etu, että me kerrotaan tää asia niille. Aivan, joo, totta. Me ollaan vuosien ajan yritetty hajottaa ja hallita näitä eri viharyhmiä, ja sä oot silleen... Hallita? Joo. Ai jaa. Joo, me ollaan soluttauduttu sinne sisään. Te ootte nyt mun nikkoa, oto. Joo, me vokettajat ollaan soluttauduttu näihin tota, äärioikeistojärjestöihin. Pitää varmaan... Sen takia siis yleensä ne, ketkä siellä niin kuin, tota, noin, vaikuttaa asioihin, niin ne vaikuttaa niin tyhmiltä. Ne on oikeasti soluttautujia. Joo. No. Should it be KKC? Pete Holmes. Se on niin hyvä. Tota... Mä oon ruvennut kuuntelemaan Pete Holmesia taas. Onks näin? Joo, mä oon back in the game. Mä kuuntelin sen Anna Kendrick-jakson. Joo. Koska Anna Kendrickiltä tuli... Anna Kendrick on nyt käynyt paljon podcasteissa. No kun se promoista sen elokuvaa, minkä se ohjasi. Ja tota, se oli sen ensimmäinen ohjaus. Ai joo. Ja tota, se siis näyttelee siinä kanssa. Okei. Okay. Ja sit se oli kästänyt siihen, se oli kästänyt jonkun silleen, että Pete Holmes type tyypin. Ja sitten se tuli kipeäksi, ei päässyt. Se oli, kukaan tainnut kysyä Pete Holmesia tähän elokuvaan? Ai jaa. Niin sitten Pete Holmes oli kanssa siinä elokuvassa. Hauskaa. Joo, se oli ihan hyvä.
Ootko nähnyt sen leffa? Joo. Tietenkin. Okay. Mun oli pakko katsoa sen. Mä kuuntelin sen jakson, että mä olin silleen, pakko nähdä tää elokuva. Okei. Okay. Siistii. Se kertoo siis sarjamurhaajasta, joka menee tämmöiseen dating game-ohjelmaan. Okei. Okay. Joo. Ja hauska premissi. Joo. Tosi hassu elokuva siis. Ihan hulvata. Nauroin ratketakseni siihen, miten näitä naisia tapetaan. Se oli, mitä mä kuulin Anna Kendrick sanoi, kun se luki sen skriptin, joka kertoi, että tää on hassu premissi. Saataisko me Pete Holmes tähän? Vähintään joku Pete Holmes lookalike tyyppinen. Pete Holmes type. Joo. Ei, se oli rankka elokuva. Mutta siis, mikä vedätys, että siinä on tollainen hassu idea. Mikä siinä Pete Holmes. Sori, mikä siinä oli sun mielestä se hassu idea? No siis sarjamurhaaja menee siis dating gameen. Aivan, joo. No se ei ollut niinku se, joo okei. Okay. Mä ymmärrän, mä selitin tämän väärin sulle. Toi olisi niinku siis, toihan olisi siis sketsi, minkä voisi tehdä SNL:ään. Joo. Mut tää on niinku oikea tapahtuma, niin et ehkä ei. Niin. Onko se perustuuko siellä tosi tapahtumiin? Tää perustuu tosi tapahtumiin. Ai jaa. En mä tätäkään tiennyt. No, joo, mä huomasin sun reaktiosta. Mä huomasin, että sä et hippannu. Okei, okay, mutta se on jännä kyllä, että sarjamurhaaja menee dating gameen. Sit se on sille. Ja herra C, mitä sä oot mieltä? No, mä oon aina tykännyt siis polvilumpioista. Okei, okay, no siis weird. Se juttuhan siinä oli, että se oli kaikista charmikkain ja se oli niinku paras vastaamaan niihin kysymyksiin. Ne kaksi A ja B oli niinku semi douche. I'm awkward. Well, I'm a douchebag. Ei ne ollut awkward, ja toinen oli dumb ja toinen oli silleen seksistinen. Ah. Ja sit se herra C, eli sarjamurhaaja, oli silleen tosi... Niin. Mä otan tämän sarjamurhaaja mieluummin kuin tämän misogynisti sijaan. Niin, no eihän se tiennyt sitä. Mut joo, se oli... Ensiohjauks... Mikäs se sana on, mitä mä haen? Debyyttiohjaus. Debyyttiohjaukseksi mun mielestä tosi hyvä. Tykkäsin. Sieltä tuli ainakin 70-luvulla. Hyvä Anna Kendrick. Se oli kova. Joo. Onneksi olkoon. Se seuraa tätä podia. Joo, se seuraa komediapodia. Tosi monet siis seuraa meidän podia. Niin, Anna Kendrick. No siinä se taitaa olla. Silloin on kääntäjä siellä. Että silloin se istuu huoneessa ja sitten siinä on joku tyyppi, joka kääntää suomesta englanniksi sille. Se on hyvä, kun meidän podi on kuitenkin YouTubessa. Sitten sinne välillä harhautuu joku, jotain niin kuin tyyppejä, jotka ei tiedä meitä ollenkaan. Sitten ne on vaan silleen... Dude, kukaan ei tiedä meitä. Ne on aina silleen, että hommataan kaksi mikrofonia, perustetaan podcastin. Niille on niinku, ne ei niinku ymmärrä, että me ollaan tehty komiikkaa kuitenkin hetki. Ja ne vaan luulee, että me törmättiin kadulla ja meillä molemmilla sattuu olemaan mikrofonit kädessä. Niin. Mä olen se, hey dude, mennään toimistoon. Match made in heaven. Mä kuulin, että Hannibal Burress tekee paluuta. Onko se näin? Tämä ei ole koskaan lähtenyt, mutta mä oon nähnyt sitä nyt enemmän jakamassa tota klippejä. Ja tota. Silloin oli hauska bitti, missä se teki silleen, silloin prompteri. Joo. Sitten se otti yleisöä. Teleprompteri. Joo. Sitten se otti eturivistä yleisöjäsenen sen lavalle kertoa niin kuin sen juttu, ja sitten meni itse istua sinne yleisöön sillä välin, kun se yleisöjäsen luki sitten prompterista. Joo. Ihan vitu hyvä. Ihan hauska. Hannibal on top 10. Onko? On. Kautta aikoja. All time top 10. Koska se, onko se nimi My Name is Hannibal? Se kaksi albumia, mitä mä oon kuunnellut, ne on ihan tajuttoman kovia. No niin kuin, se on kyllä top 10. Niin kuin objektiivisesti. For sure. Mun top 10, mä tein objekteista. No. Mä oon kameramiehiä. Mut siis, top 10. Onko kameramiehet paljon silleen objektiivisesti ajatella? Sano. Sitten ne kattelee ympärillä tai josko kukaan. Koska mä oon kameramiehet. Sitten ne tekee tätä tosi paljon. Siinä on toinen kameramies. Älä kun yritän saatana kuvaa. Boomityyppi. Otetaan äänestys. Oliko toi hyvä? Aika hyvä. Joo, mutta ei muiden mielestä, vaan äänimiehistä. Äänimiehille. Joo. Uppoo. Se uppoo niille. Halloween-kostyymit on käyty. Me ei koskaan käyty läpi. Käytiinkö me sitä loppuun? Joo, Taxi Driver. Okei. Okay. Oliko sulla jotain muut? No mä mietin, mitä silleen ihmiset pelkää Suomessa.
Että olisiko siinä, niin kuin, voisiko mun asu olla vielä sellainen, niin kuin, että se ottaa kantaa johonkin? Se voisi olla semmoinen, että jostain raakkui, sit vaan tallata niiden päälle. Niin mulla olisi sellaiset niin kuin, kengät, missä tota, on sellainen niin kuin, tavallaan sellainen vieteri juttu, ja sitten siinä pohjalla on sellaisia niin kuin, simpukoita. Että aina kun mä astun, niin sitten mä tallon niin kuin, niitä simpukoita. Sellainen tupla, tiedätkö, sellainen vieteri juttu. Joo, tai sitten, tiedätkö, kun on koirien... Joo, tai joku parempi idea. Tiedätkö, kun koirien herkuilla on semmosia pusseja, mistä nappaat, niin pidät vaan simpukot siellä, heittelet niitä tuohon eteistä. Niin, totta. Koska en mä tiedä, mistä sä saat vieterikengät. Niin. Ei ne ole juttu. Niin toi. Mä oon käynyt kenkäkaupoilla, ei siellä ole ikin vieterikenkiä. Mä oon kysynyt monta kertaa. Anteeksi, mistä teidän vieterikengät on? Mihin sä meet? Älä peruuta pois mua. Niitähän oli silloin joskus... Tämä vihreä takki ja irokeesi oli huono valinta. Silloin 90-2000-luvun alussa niitä oli ostos-TV:llä oli niitä vieterikenkiä. Muistatko? Joo, ja sit jengi loukkaantui tosi pahasti. Niin joo, ne oli silleen, että tää ei ole hyvä tuote. Mä oon loukkaantunut. Miksi sä koitat myydä noit mulle? Pidät sä mua ihan hömelönä? Mä en oo mikään vitun lälläri. No, mä otin ton muumeista. Mä oon koittanut ottaa muumisanoja enemmän mun... musanavarastoa. Mä en edes tiedä, mikä on lälläri. Kai se on niinku lälläri, vaan lälläri on lälläri. Niin, pelkuri. Pelkuri? Mm. Mä kelaisin enemmän niinku dorka. Koska ei dorka ja pelkuri ole sama asia. Onks lälläri sun mielestä pelkuri? Joo. Mä kelaisin aina, että se on dorka. Mä en oo mikään lälläri. No, mä oon. No mä oon. Läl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 
mä tiedän. Mä vaan seurasin mun impulsseja. Itse mun harmittaa, kun mun puhelin on tuolla. Mulla on lisää noita muumisanoja. No en mä muista niitä. Tiedätkö, mitä, siis mä tajusin, mitä siis niinku suomalaiset miehet pelkää? No? Kaarina Hazardi. Kuka? Kaarina Hazard. Kuka se on? Se on siis... Hazardityyppi. Se on hazardityyppi. Se on näyttelijä, kirjoittaja, kolumnisti, mielipidevaikuttaja. Siis, mitä... Oletko pukeutua hazardiksi? Joo. Mä oon siis... Niin, ja sit Kaarinahan on myös siis tota noin niin kaupunki. Nimi. Joo, joo. Niin tota... Mulla on sellaista hazard-teippiä ja sit mä oon Kaarinan kartta. Ai, toi olisi kyllä hyvä, joo. Joo. Teet toi. Sitten kaikki säikähtää, hui, Kaarina Hazard, kun ne tajuu. En mä usko, että ne tajuu, mutta siis joo. Sitten sä pääset selittää. Mm. Mikä sä oot? Kato tätä karttaa. Kato tätä vaarallista teippiä. Vaarallista teippiä. Hello! Sitten ne is this thing on? Mulla ei oo mitään. Ei vittu, toi tulee kuulostaa paskalta. Joo, se näytti ihan hirveä. Joo, mä löin liian lujaa. Sun täytyy tehdä sille jotain. En mä tee. Sorry dudes. Ja dudets. Sorry Anna Kendrick. Mut mä en näe tähän tolle mitään. Sä joudut kestää. Niin. Se kuuntelee varmaan ihan vitulaadukkaasti kuulokkeista sitä, koska se on kuitenkin franchise lady. Niin. Sillä on semmoset ranskalaisen näköiset silmät. Toi oli aika hyvä. Joo, mä tykkäsin tosta. Toi oli hyvä. Sulla oli parikin hyvää tällaista sanaleikkiä tässä jaksossa. Joo, kirjoitan toi ylös. French. Ai, se kirjoittaa oikeasti se ylös. Ei. Mä muistan sen. Mulla on elefantin muisti. Mä en ikin unohda savannia. Mulla on elefantin muisti. Siitä ei ole hyötyä mun elämässä. Joo, mä pääsin savannille. Mä muistan vaan elefantin asioita. Niin. Mä muistan, että me järjestetään meidän heimot matriarkaalisesti. Niinkö? Elefantit, joo. Ai joo, mä en tiedä. Kiva tietää. Mikä on sun lemppari elefanttibiisi? Elefanttibiisi? Mm. No tota... Tää tuli niin yllättäen. Yllättäen? Joo, tää kysymys. Ai joo. Olen valmistautunut tähän. No. Mä oon pyytänyt, että sä laitat nämä hankalimmat kysymykset etukäteen. Mikä sun lempi elefanttibiisi on? No tai mitä mä lähden laulaa. Sen päin kakkoon. Viidakkokirjasta. Joo. Joo, joo, joo. Sitä mä oon laulanut. Meillä on semmoinen Disney-kirja, niin mä laulan sieltä biisei Babylle.
Joo. Se ei tykkää. Ei kiitos. Ei kiitos. Saisinko mä vähän Benson Boota? Se on ollut sen lemppari tällä hetkellä. Mä oon ihan vitun loppu siihen Benson Boo. Se haluaa Benson Boo. Niin sitä. Boo! No on tää ihan hyvä, mutta mä en vaan jaksa kuunnella. Mä en niinku enää jaksa kuunnella. Mm. Koska aina kun se haluaa, niin se on sitä. Se laulaa sitä kertsiä, sit mä tiedän, että se haluaa kuulla se. Mm. Gone are the times she was listening to Ice-T Original Gangsta. Nyt se on vaan Benson Boota. Ice-T, that's old news, baby. Benson Boo is where it's at. Have you heard of this new band called The Beatles? Mulla on ollut kunnon Beatles-kick tässä viime aikoina, koska mä katsoin sen Yesterday-elokuvan uusiksi. Se oli, mä tykkäsin siitä. Dude, se kun se laulaa se Help-biisin siellä katolla. Chills. Chills all around, here and here and down my butthole. Chills all around, se oli ihan vitun hyvä coveri. Siis mä melkein tykkäsin siitä enemmän kuin siitä Helpista. Sä olet shavannut sun butthole ja tuulevire tuli. Oh, tää on kyllä. Sanoin, mä katson vaan alasti Yesterday Timas. Mun shortsit päällään. Ehkä mun kämpäs ei tuule myöskään. Mä pidän ikkunoita auki. Onko se näin? Se on näin. Kesällä joo, mutta talvella pidetään ikkunoita auki. Ellei ole joku palannut pohjaa. Mä en ymmärrä, Pietari, miten sä luulet, että mä elän. Mun kämpäs ei tuule. No ei tuule. Joo, mutta siis se oli ihan sairaankova se Help-coveri. Se oli joo. Muutenkin hyvä elokuva. Mä tykkäsin enemmän jopa niinku tokalla kerralla, kun mä katsoin sen. Okei. Mä olin ehkä enemmän fiiliksissä. Mulla oli sama, mä katsoin Shoresin kolmoskauden nyt uudestaan. Mä tykkäsin siitä jopa enemmän tällä kertaa, kun mä katsoin sen uusiksi. Okei, se on se Letterkenny-sarjan spin-off. Joo, se on ihan vitun kova. Siis se on niin lahjakas se, mikäkään se nimi on? Olisiko Jared Kedo tai jotain vastaavaa? No joku voi googlaa sen. Kun kaikki ne on luonut, niin se on niinku, se on aika kaunis. Sillä on kauniit silmät. Onko näin? Joo, heti kun se avaa ne silmät, niin ne on kauniit, koska sehän suurimmassa sarjassa on tälleen. Ne tuijottaa sieltä. Niin. Syliskelee. Niin, se teki sen saleen vaan sen takia, että sillä on se toinen sarja niin kuin valmiina, ja se voi olla eri hahmo, kun se tekee näin sen silmin. Aha. Mut siis, sillä on tosi kauniit silmät, kun ne on auki. Okei. Okay. Joo. Oletko laittanut sille paljon Instagram-DM:ää? Voitko avaa sun silmät enemmän? En. Ne on mun mielestä kauniit. En. Koska se kauneus piilee siinä, että niitä ei näy koko aika. Ajaa. Niin mä luulen. Interesting. Sulla on paljon teorioita. No sä ehkä pidät niitä teorioita, mun mielestä on faktaa. Mä pidän niitä totuuksia. Joo. Mitä sä oot tykännyt ruskasta? Et sä tykkää? Mä tykkään, mutta mä pyysin, että sä laitat ne hankalat kysymykset etukäteen. Sä oot just tommonen lälläri, joka kestää. Niin onkin. Luulet sä, että 60 Minutesissa, kun ne kysyy, että mitä sä tykkäät ruskasta, niin se on annettu etukäteen se kysymys. Anteeksi, me ei sovittu tästä etukäteen. With my publicist. My publicist didn't tell me. Kuka sun publicist on? Se on vaan mä, mut silleen hattu väärinpäin. Ja mä puhun korkeammalla äänellä. Itse asiassa toi on mielenkiintoinen tyyppi. Voidaanko me saada se haastattelu? Totta kai. Tiedätkö mikä näissä sohvissa on, että näissä ei voi pitää lippistä väärinpäin? Se on ongelma. Se on iso ongelma. Meidän täytyy valittaa näille. Mä oon ruvennut pitää lippistä nyt väärinpäin. Johtuuko se siitä, että sulla on viikset ja se näyttää paremmalta silleen? Kun tälleen? Se on enemmän siitä, että mä oon halunnut pitää hattua päällä, kun mulla on viikset, mutta ei voi pitää lippistä lavalla tälleen päin, koska se peittää sun kasvot. Se on totta. Ja se ei ole hyvä. It's not cool. Mutta ehkä se voisi olla, jos sä pidät näin, että sä peität sun kasvot, ja sitten jossain vaiheessa otat sen pois ja avaat sun silmät. Kaikki on sanonut, että on kauniit silmät. Se perustuu siihen, että me ei nähty niitä aiemmin. No se ei toimi mun silmienkaan, kun mulla on kauniit niin, silmät. Mutta sitten tällä Letterkenny-tyypillä on kauniit silmät. Vai mitä? Mitä mä tarkoitan, että mulla on kauniit silmät? Niin. Vittu, kyllä mä nyt peili on nähnyt. Vittu. Kyllä mä nyt erotan, mikä on kaunista ja mikä ei. Kauniit korvat mulla saattaa olla, mutta ei nyt silmät. Mä en tiedä, onko tää loukkaus, mutta siis mun mielestä sun silmät on niinku siis
paremmat kuin mun korvat vai? se on niinku paras osa sun naamaa. Okei. Okay. Mä ajattelin, niin, no ripset on kyllä, mutta onko ripset silmää? Kai ne on. Mm. Jos teidän mielestä Leo on liian arvostelee sen silmiä väärin ja on sillä on väärä käsitys sen silmien kauneudesta, niin ei tarvitse kommentoida. Pitäkää mä nyt maassa. Vitun lällärit. Muuten sillä nousee kusi päähän, kun se on silleen, hello, it's Star Eyes here. Oh, hello. Mä en malta odottaa, että mä pääsen opettamaan mun lapselle catchphraseja, se tulee olemaan siistiä. Koska mä ostin sille Batman-naamarin tässä hetki sitten. Niin. Ja sit me oltiin kassalla, se oli koko ajan se Batman, Batman. Ja sit mä olin silleen, Rachel! Sitten se Batman. sitten se yhden kerran teki silleen, että se laittoi sen naamarin päälle, ja sit se veti sen niinku tälleen, ja sit se räpsähti naamalle. Mä olin silleen, että tolleen siinä käy. Ei se tykännyt siitä. Niin. Joo. Batman. Silleen, mulle, mä tein tuon saman jutun. Sitten se sanoi sulle, niin, mutta sä olit 33, kun sä teit sen. Mm. Mä sanoin siinä kassalla, sitten kun mä sanoin sille Rachel, niin sä sanoin, että kuka on Rachel? Sitten mä yritin selittää sille tyypille. No, Rachel on... Oh, mä voin kuunnella. Christopher Nolanin Batmanissa. Rachel oli se tyyppi, Rachel Dawes, joka ensin oli Kate Holmes. Ja kakkosessa oli Maggie Gyllenhaal. Eli sit Maggie kuoli, ja sitten se Who's Rachel, ja sitten kolmannessa tuli Anne Hathaway, ja se oli ihan sairaan lumoava siinä, niin kuin aina. Anne Hathaway on kyllä kova. Onko se sun suosikki? En ole ikinä nähnyt elokuvaa, missä Anne Hathaway oli, se mä en ole sille, että yes. Yes. Anne Hathaway on tässä. Mä en mene elokuviin, mä toivon, että Anne Hathaway on siinä. Mä voisin googlaa etukäteen, mutta mä haluan, että se tulee yllätyksen. Silloin se on kauniimpi. Okei, okay, joo. mä vaan otan sun teorian käytännön. Ei se teoria toimi noin. Ei se toimi noin. Mä yritän vaan pitää keskustelun käynnissä. Ei se toimi noin. Ei kukaan puhunut mitään yllätyksistä silloin, kun me puhuttiin kauneudesta. Ai, se oli se, sä et näe tarpeeksi, sä näet sitä, oh my god. Niin kuin auringonlasku. Sä et näe koko päivän auringonlaskua, sit lopussa näet auringonlaskua, sä et herra jumala, toi on kaunis. Mut et sä yllätys siitä auringonlaskusta. Se on ihan totta kyllä. Niin, et tietenkään. Sä tiedät, että se tulee tapahtumaan. No se tulee vähän niin kuin joka päivä. Mieti, kun joku yllättyy se auringonlaskusta. Herra jumala! Ei, mitä tapahtuu? Ei, älä mene! Seuraavat 8 tuntia tulee varmaan olla helvettiä. Vai mitä? Kauan kestää? Kauan? No se on. Varmaan riippuu ihan vuoden ajasta. Niin, riippuu vuoden ajasta. Paljonkohan nyt on? Nythän se on paljon päiväpituus on tällä hetkellä. Sä kysyt just oikealta henkilöltä. Mä luulen, että se on 12 tuntia. Sori, mun olisi pitänyt laittaa tää etukäteen. Mä oikeasti luulen, että se on 12 tuntia tällä hetkellä. Mm. About 7 aikaa se tulee ja about 7 aikaa se dippaa. Joo. Hmm. Interesting. Mulla on at the tipping point. Voi jumalan kekka. Mikä podcasti. Eihän tällaista pitäisi tehdä. Niin. Ja meillä on tulossa improkeikka. Oliko se 15.3? Joo, se oli maaliskuussa. Tiksin Pingviinis. Me improtaa. Mebenkaa. Tulkaa kattoo. Mä oon unohtanut laittaa Mebelle promokuva ja tekstin. 2 viikon ajan jo. Niin, mutta stand-up show. Joo. Ja meillä on 300 lavalla yleisö, saa ehdottaa aiheet. Ehkä voidaan me keksiä siihen joku formaatti myös, jotain erilaisia voidaan kikkailla. Mutta siis kaikki huumori keksitään siellä. Ja kun te olette kuunnelleet tätä jaksoa, niin te näette, että siis se ei ole helppoa. Siinä tulee olemaan hiljaisia hetkiä. Tulee olemaan tuijottelua. Tulee olemaan sitä, että me nojataan Mebe, ollaan siellä, että onko sulla jotain. Onko sulla jotain tähän? Mebe, come on. Come on, Mebe. Sano jotain kurdimaista. Maybe it's Mebe. Maybe it's Maybelline. Maybe it's Maybelline. Joo. Mebeliini. Mebeliini ei ole hyvä nimi sille. Ai sille Mebelle. Meben oma meikki Mebeliini. Mebeliini. Maybe it's Maybelline. Ootko kuullut tästä meikki? Meikki tuotemerkistä Mebeliini. Oon. Ei, kiitos!
Joo, mä en näe Mebeä silleen meikkibrändin naamana. Mebe oli meille, ne jotka ei tiedä, Mebehän on stand-up-koomikko ja se oli meille vieraan, varmaan yksi ensimmäisiä vieraita, ketä tässä podcastissa on ollut. Meillä oli tosi hauskaa Meben kanssa. Mebe on ihan best. Joo. Tota, milloin sä oot tavannut Meben ekaa kertaa? Varmaan Roksis. Joo, mennään eteenpäin. Onko sulla mitään haluttu? Meillähän on, me ollaan tehty tässä jonkun aikaa. Mä luulen, että meillä on jakso kasassa. Onko näin? Joo, mutta haluatko kertoa vielä tästä? Siis, kerro vielä tarkemmin tämä, että miten sä teet sen, että kun yleisö, sä siis pyydät yleisöltä siis aiheita. No kato, tässä on sun ja mun ero. Mä oon niinku hauska tälleen off the cuff. mulla tuli se Tasmanian paholaisneuro. Niin. Joo. Ei mä vaan, ei siinä ole mitään. Mä vaan keksin sitten, mitä mä keksin. Annat sä niille lappuja siis? Ja sitten ne kirjoittaa lapuille. Ja sitten sä, vai miten tää menee? Joo, eikö mä sanonut ton? Mä en kuunnellut, mä mietin. Okei, okay. No mä luulin sanoneeni ton. Toi on mitä mä tein, ja sit mä otan niitä hatusta. Ja se mitä mä tein, on, mä en kato etukäteen ollenkaan. Et mä oon koittanut silleen, että koska jos mä näkisin ton tapahtuvan, niin mä olettaisin, että se koomikko kattoo niitä siellä takahuoneessa. Ja se miettii. Mitä mä voisin sanoa tähän. Mutta mä oon jättänyt sen hatun aina niin kuin sit sinne niin kuin, tavallaan esiintymistilaan, että mä en oo ottanut sitä mukaan. Ettei ole kiusausta. Niin, temptations. Vähän niin kuin taikurit on silleen, että te tiedätte, että te olette nähneet. Sä oot koko ajan pitänyt tätä hattua. Niin. Käytännössä. Joo. Nyt mä en, mulla on muutamia keikkoja, missä mun varmaan pitäisi tehdä materiaalia. Mua vähän houkuttaa. Niin kun mä oon Studio Pasilas silloin, onko se 9.11. Mua ihan skidisti houkuttaa, mä tekisin ton sielläkin. Haluutko sä vinkin? No. Älä tee. Mutta tota, onko sulla joku erityinen hattu sitä varten? Ei, mutta viimeksi me mietittiin, että se olisi hassu, jos olisi semmoinen niinku taikapussukka. Tiedätkö, semmoinen lorupussi. Joo. Ja sitten tota, siinä olisi ehkä jotain. Loru ennen kuin sen saa auki. Niin. Siitäkin oli keskustelu. Mä en muista, joo, mä toivoisin itsekin, että tää ei ole niin nolo tää loru, mutta siis se on vaan miten tän saa auki, joten kaikki kato, yhdessä. Mä koitan vaan. Mä kokeilen niin mun saa auki. Ja sit valikoi sieltä yleisöstä jonkun, jonka täytyy sanoa jotain noloa. Joo. Toi on ihan hauska idea. Mä rupean tekemään tota. Mä teen kilpailevaa lorupussikomikkoa. Mut arvaa, mitä mä teen. Mä oon suunnitellut kaiken etukäteen. Jopa ne yleisössä, ketkä laittaa niitä ehdotuksia, nekin on plänttejä. Joo. Joo. Siis mulla on pari vitsiä, mitä mä teen alkuun. Sitten mä vasta menen siihen, koska mä haluan saada jotain nauruja. Joo. Niin sit se on tavallaan silleen, että niinku, et sä todistat, että sä pystyt saamaan ne nauramaan. Niin sitten se on helpompi sen jälkeen saada ne nauraa silleen improlla. Siellä on esimerkiksi tällaisia, että onko kukaan koskaan sanonut, että sä muistutat jotain tiettyä eläintä jostain tietystä Disney-piirretystä? Hassua, kun kysyitte. Se on Pixar. Onko se Pixar? Eikö se ole Pixar? Onko se itse asiassa kumpikaan? Dreamworks. That works for me. That works for me. Tämä oli Vihulan Viikin podcasti. Kiva, kun kuuntelitte. Tulkaa katsoa keikkoja. Jakson alusta löytyy lista. Hyvää Halloweeni. Hyvää Halloweeni. Jos te olette suomalaisia miehiä, älkää antako Kaarina Hazardin purratteet. Mä en koskaan päässyt siihen mun selitykseen, minkä takia suomalaiset miehet pelkää Kaarina Hazardia. Mutta pureeko se ihmisiä? Ei. Silloin vaan purevat kommentit. Se saattaa olla. Se saattaa, suomalaiset miehet pelkäät Kaarina Hazard nauraa niiden mielipiteillä.